Jes, se oli aika huikea peli lauantaina, spesiaali tapaus 2000 suomalaista katsomossa. Jokeri kannattaa, piti hienoa meteliä. Millainen fiilis siitä ei pelaajalla? No kyllä, tuo oli tosi spesiaali juttu, että meillä oli ne isät mukana ja sitten oli noi fanit ja sen tunsi koko siinä pelipäivänä ja jopa edellisen iltaan, kun käveltiin siellä kadulla, että siellä oli faneja tosi paljon, että oli niinku tärkeä peli koko organisaatiolle, että se meni noin ja sitten siitä tuli semmoinen karnevaali, mikä päättyi onnellisesti. Niin, nyt miten kun tästä siirrytään eteenpäin, niin kuinka paljon haluaisi nähdä samanlaista tietysti myös jatkossa kotipeleissäkin? No totta kai, ehkä tuommoisia reissuja ei Novosibirskiin tule, mitä fanit piti nyt Riikassa, mutta toivottavasti siitä jäi niinku faneillekin hyvä fiilis ja se Jokerin sydän ehkä pumppaa vähän vahvemmin siellä rinnassa ja sitten se välittyisi niinku noihin meidän kotipeleihin. Totta kai se lähtee meistä, että me taistellaan joka ilta ja vaikka aina voitettaisikaan, niin tuotaisiin meidän paras esitys aina mukaan, mutta ehkä ei tollaisia iltoja, mutta toivottavasti, ja kyllä mä uskonkin, että se ihan varmasti ruokkii niin joka suuntaan positiivista juttua pelaajille ja sitten koko organisaatiolle ja faneille. Huomenna viime kauden mestari vastassa Magnitogorsk, joka johtaa tällä hetkellä itäistä konferenssia, on varmasti yksi kovimpia pelejä taas tulossa. On varmasti, ja kyllä nyt se on oikeastaan päiväselvä juttu, että kaikki pelaajat, coachit ja muut tietää, että kuinka vahva vastus tulee. Että ehkä ei siitä edes kauheasti tarvitse jauhaa, että keskitytään omaa peliä. Kiitos. Kiitos.